Morjesta. Mä oon Turkka. Saavun juurikin Kirskaan niemeen. Eli tää on tämmönen nuotiopaikka, tai itse asiassa täällä on useampi. Taitaa olla 5 nuotiopaikkaa ja pari laavua. Eli loistava retkikohde, jos haluaa lähteä vaikka kaverien kanssa iltanuotiolle tai tekeen lyhyen päiväretken lasten kanssa. Lähimmältä parkkipaikalta tänne kävelee tommoset 1,5 kilometriä, joten se on helppo tulla perheen pienimpienkin kanssa. Täältä löytyy tosiaan useampia nuotiopaikka, hienot kalliot, järvenrantaa, kauniita metsäpolkuja, löytyy puuhuolto, eli saa nuotiopuut sieltä ja myöskin puusee ja roskiksiakin löytyy, jos ei jaksa kantaa kaikkea takaisin. Erittäin hieno paikka ja suosittelen todella lämpimästi, jos haluaa tehdä lähiretken ihan vain tuollainen 15 minuuttia Tampereen keskustasta, aivan tässä Tampereen ja Lempäälän rajalla.